Halo, halo, kuuleeko sillä kukka? Timo huutaa, että kyllä kuuluu, mutta kuvaa ei näy. Arvatkaapa, mikä mulla on kädessä täällä. Erkki ja Kerttu huutaa, että aatteraa. Kyllä täällä vehket on kunnossa. Ei ole aatteraa, mulla on vielä kädessä, että mulla on peruun. Tänään ruvetaan tekemään niin lahnakeitto, kun moni on halunnut, että valmista lahnasta jotakin, niin tehdään lahnakeitto, laitetaan tuo peruna ekana tuonne kattilla. Nyt ei uu enää kuin kalat, että mitä? Tuollahan on heti lahna. Pikkunen sintti ui luikki. Tuolla ui luikki, kato. Sieltähän se vaan. Ensimmäinen pikkulahna tuli siinä, että lientähän tuonne ei tarvitse laittaa. Sitähän tulee näistä kaloista sen verran, mitä tarvittiin. Tehdään supeille, niin supikorille tähän kunnon keitto tässä. Otin tuommoisen isomman kattilan nyt mukaan. Siitä se soppa lähtee syntymään. Tosiaan sitä volkasia yritän tässä tehdä samalla. Ja sitten sitä lahnakeittoa. Ja eilen tuuli niin kovasti, että katiskatkin on noussut järvestä itseksi ja ylös. Tuolla oli jossakin lahna. Kato, tuolla eessä puikkarat. Käydäänpä hakemassa. Rintsikatkin on korjattu mulle. Nyt on uudet hilut näissä. Kato. Kukaan sillä pitää kiinni. Nyt tuli tenkkapoa. Taka-aju on käynnissä. Että kato, että nyt meinas pöksyt kastua. Vielä se menee tuolla. Vesi on kyllä melko sammeita ja kokkelen tuota liemen jatketta ottaa tuolta. Tulee yksi lahna ui. Kato, että osuuko nuin syvälle tuo. Tässä on vettä niin 1,5 metriä. En tiedä miten kävi. Miten sillä kävi täällä? Enähän mitään, niin täällä on. Liemen jatketta tuli taas. Melko tumma on tuo vesi täällä. Se on semmonen 700, ei oo iso. Nyt meidän pitää lähteä tuonne rannemmas kyllä kahtelemaan. Ollaan liian syvällä. Vesi on kyllä melko sammeita myrskyjä, eli tuolla olisi tämmönen pikkunen lahna. Sieltä vaan kyytti. Sehän tuli tämä volkasiikeli, niin äkkiä mitä luulinkaan. Siellä on taas kattilassa lisää kallaa. Jatketaan tuota matkaa tässä, kun jäi tuon valintatalon kanssa taas tuohon kiinni. Sinne vaan. Nyt löytyi tämmönen pikkulahnojen kokoontumisajupaikka, että tuossa on ensimmäinen. Se on siinä. Tuommoinen alle kilonen. Pari on lisää vielä tuolla. Näitähän ei kovin monta kertaa kärsi tuohon kuontaloon iske, kun tuo pää lähtee aina irti. Lähetäpä nuo pari muutakin hakemaan pois tuota vielä. Kato, arkakaveri. Tuolla eessä tuolla jurnottaa. Kollautetaan tämä toinen näistä pois. Vielä otetaan 15 karttakin. Näitä pikkusia lahnoja. Sinne vaan. Se yksi kerkesi luikkimaan vielä tuonne jonnekin, katsotaan sekin pois täältä. Pientä sumua ja tuultakin ruppeja tekemään. Tuolla on se porukan pienimmäinen. Sekin on pois sieltä. Noin. Pikkunen lätyskö. Selvä. Niin. Siinähän ruppee kattila täyttymään pikkuhiljaa. Pitääkö perua nuo puheet hyvästä kelistä. Vesi on niinku kiljutonkan lientä. Tuolla olisi pikkunen lahna. Vesi on tosiaan niin sakkeita, että myrskyjä liitä. En tiedä näkyykö teille mitään. Jollakin lailla minä näen nuo kalat täällä. Että yritän katella vähän puhtamat vedet löytyykö täältä. Että heikolle näyttää.
En tiedä, onko tuo myrskyvinen nuo kalatkin tuolta järvestä, mutta tuolla oli jonkunlainen lahna oli siellä. Se on semmonen kiloinen lätty. Meidän pitää tosiaan katsella nuo puhtaammat veet kyllä, että äkkiä vesi on mennyt sekaisin kyllä täällä. Tuolla olisi nätti lahna, en tiedä näkyykö. Tuolla lailla. Otetaan se myös sieltä. Se on toista kiloa jo. Siinä tuli nuo salaatitkin mukana tuohon. Vai onko tuo tuota tilliä? Siinä on tilliä. Samalla kertaa tuli kaikki mausteet. Mille tuli vielä vähän. Tuolla olisi nätti lahna. Tuolla pohjalla. Kato. Tää mennään kraakkeen. On vähän parempi tämä. Tämä on semmonen kilo 800 kommeilahna. Ei muuta kuin se oli pitkästä aikaa tommonen vähän pullempi kaveri oli. Tuollakin olisi yksi lahna. Huonosti kyllä näkyy niin teille vielä huonommin, mutta opetan tuo tuota kyyttiin. Se on semmonen kilon lätty. Minä ihmetellä, että miten se on tämä homma, niin se tuo kattila oli tuolla liian kaukana. Huonosti kyllä näkyy nuo kalat. Tuolla olisi yksi pikkulahna. Siinä. Ei ollut iso. Katsotte, jos ei löydy noita kirkkaampia vesiä, niin minä en julkaise tätä videoa ollenkaan. Että eipä se niitä häviä kahta, jos ei kaloja näy siitä iskutilanteesta, eikä että huono materiaalilla ruveta laittamaan tänne. En tiedä, onko tuo kala vai tukki, mikä tuolla pohjassa on. Kato ottaa. Ei se ainakaan kalaa ollut. Iso tukki talaan, kun pätkähän tuo. Näytti, että se liikkuu koko ajan tuolla. Siinäpä se tälli onkin. Sinne se lähti jatkamaan matkansa. Rannassa tuolla molskahti iso kala, että lähdetään katsomaan sitä, että mikä se oli. Täällä on tätä aaltoakin niin paljon, että kyllä mä kuulin tuolla rannassa on joku peto nyt, että käydään kahtelemassa. Lähettäpä tuonne rantaan päin. Siellä oli melko molskauksen piti, että löydetäänkö tuo, kuka se aiheutti se. Värreet näkyy vielä tuolla kaukana. Nyt löytyi se syyllinen täällä. Että katsotaan, päästäänkö sen likelle. Mä huomasin äsken tuolla jossakin heinien alla se oli. Varmaan vielä makkaa. Missä se on? Tuolla näkyy evää. Tuossa on pää. Nyt jäi. Tämä siellä. Kato, mikä siellä. Nyt tuommoinen. Tämä se reuhas äsken tällä, että kyllä mä kuulin. Tuossa on semmonen. Se, eihän tämä ehkä mikään jättilä nyt. Olisiko semmonen 5 kiloa? Ei se kamerassa näytä isolla, että tämmönen. Tosiaan kuulin, kun sitä lankkua pätkäytin, niin tällä rannassa roiskahti ja näin sen vana, että täällä joku mörkö on. Tämä nyt on jonkunlainen tuulastushauki. Tuommoinen. Nyt on Wernerillä kalajuhlat alkaa tämä eläkkeet. Ei tosiaan tuolta heinien seasta ei kunnolla erottunut tätä, että ei muuta kuin oho, menee tämä meidän pampula rikki. Tosiaan Päijänteen venneen levyinen
Se on tommonen 5 kiloa. Nätti hauki. Tämmönen poikanenhan tämä vielä on. Laitetaan tuonne pyttyyn. On leveä sille. Ei oo puntaria mukana, niin vaan mä sen verran näitä roikotellut. 5 kiloa on vähintään painot. Tämmönen mätiskä. Kyllä se semmonen vitosen kala ottaa. Siellä on se meidän perunakki tuolla pytyissä vielä pyörii. Tuossa uilaan. Tuokin ihan nätti semmonen 1,5 kilo lätty tuolla. Ei muuta kuin kyyttiin vaan. No. Se oli hilikulua äsken, että pitääkö nosturiauto soittaa, että saahan tuo hauki tuolta järvestä ylös. Siinä on. Katsotaan tämä meidän pamppu. On tämä oikein. Mäpä kerron tähän se, jos te isoa kallaa lyötte, niin elekkää nostako näin sitä sieltä vaan tästä varresta kiinni ja vähän niin kuin lapiolla. Sillä lailla nousee isot kikkalat. Ei varmaan kärkkää, että semmonen kikka tuohon väliin. Onhan tämä melko ripulivelliä, missä nyt pyörittää. En tiedä näkyykö teille, että lahna hyökkää. Tuokin on nätti, että se on kans semmonen 1,5 kiloa tälli. Tuo iso haukihan lähtee kaverille mulle, niin pääsee haukipihveä tekemättä massaks vettä, että tuolla lailla. Täällä, missä mä näin tuon toisen? Tuolla toisella puolella on samanlainen suurin piirtein tuo lätti tulee. En tiedä näkyykö teille. Kohta näkyy. Nyt voidaan vaihtaa tuo atraito. Ei sitä kyllä häävisti nää tuolla. Kalla olisi ihan hyvän koosta tänään. Se on semmonen 1,5 kilon kala tuokin. Sinne vaan. Nyt tulee jättihauki tuossa. On iso mäykky. Nyt en mene toista kertaa tuohon lankata. Tuo semmonen 5-metrinen tukki on tullut, että siihen minä en pätkäse kyllä. Äsken oli tuommoinen 3 hauen koppla, että siinä oli semmosia, olisiko 2 kiloa ollut iso. En lähtenyt niitä jäljestämään, tullut pikkuinen lahna, että pitää viistuttaa tuolta matkasta, että ei karkkanut ja piikkiä välistä. On hyvä, että otettiin tuo isompi kattila tänään mukaan. Sehän olisi se pikkupyttö ollut täynnä heti tuosta kalasta melkein. Tässä pohjukassa, missä nyt on pyörimässä, niin aina 10 ollut noita rokotilin poikasia täällä. Ja tuossakin olisi. Tuolla pohjassa makkaa. En tiedä näkyykö teille, että kyllä täällä haukia on. Ei niitä. Ei ne sukupuutto ole kuullut. Sielläpähän makkolet. En tiedä kuinka tarkkaan te olette kuunnellut noita aiemmilta videolta. Se on se vajia 12 kiloa isoa, mitä on lyönyt täältä. Että ihan kommeita haukkia täällä on. Jäät on lähtenyt kyllä täältä pelipaikalta, mutta tuo vesi on kyllä sotkeutunut. Tuolla on pikkunen lahna. Ei tajua tulla koko illan rallia tästä hommasta tänäänkään. On siellä yksi lahna lisää. Mä kokkelen kahta, onko selkeitä paikkoja, missä olisi puhtaampaa vettä. Tuolla näkyy lahna uiva. Käympä hakkisin ekana pois. Kyllä tällä kalla olisi, mutta kun ei tähän erottua. Tuohon tulee päälle. Kato tuolle. Tuohon tuli mönkimmätä. Ois täällä kyllä hyviä kaloja. Ja toinen oli siinä vieressä. Sitä ei näkynyt ollenkaan. Ihan kylykin kyllä semmonenkin makasu. On tänne lahna pakkautunut. Myrsky on käynyt kyllä suoraan tähän lahukkaan.
Täällä näkyy olevan lahnaa olisi, ja on kyllä sotkusta vettäkin. Tuossa ihan venneen kuppelamänkki, tommonen iso lahna. Ei voi taho erottaa ennen kuin valo ottaa tuohon kylkeen. Meet päältä ylite, niin et huomaa ollenkaan näitä. Se on semmonen 1,5 kiloa. Ja vaikka tuotapa tuo vesipalko tuossa on. Tuohon asti. Semmonen 40 senttiä on vettä, etkä pohjaa erota. Ja tuollahan lisää kallaa. Mikä tuolla? Kato vaan. Sielläkin oli. Tämä on jo lähelle 2 kiloa tämä lahna. Näitä putkat tälle tuolta pohjasta ihan itseksi siihen tulematta. Mistä ne nousee? Tuleeko ne tuolta Kiinan puolelta? On kyllä iso lahna täällä. Pitääkö tuossa jäädä passiin vaan istumaan tähän? Nähän näkyy tuleva luokse, kun vähän kahtelevan. Pari lahnaa. Tuossa on yksi. Ei muuta kuin käsijarru päälle äkkiä aeropohjaa. Toinen ottaa tuossa keula ensin. Tästähän taisi tulla ihan hupin video. Näettekö te noita kaloja muuta kuin täällä pytyissä vasta? Sinne vaan ja jätetään tuo harppuun. Missä se on tuo? Saadaan tämä vankkuri vaan liikenteeseen tästä. Olisi isoa lahnaa kyllä paljon täällä seuvulla nyt. Katsotaan. Tuolla pötkettelee. Se on semmonen kiloinen lätty tämä. Ei mutta kun kyyttiin vaan. Ei oo vielä puoli pyttyä ihan. Voi kauheeta, niitä tuollakin on 2, että kerkee tuo aira ottamaan kättä, niin jo uudet kiikarissa. Tuolla on yksi. Se on kans semmonen 1,5 kiloa. 1,5 kilon kalaa tuo Senegan väli, ja se on se toinenkin tuossa. Katsotaan mihin se. Tuolla. Täällä on, eihän tässä tarvitse, että mä oon joka puolella täynnä näitä lahnoja, että 1, 2, 3 on tällä hetkellä kiikarissa. En tiedä näkyykö, mä kohta näkyy. Tuossa on. Sekin on 1,5 kiloa. Sinne vaan. Nyt ei käytetä aeroa, mennään tällä atterammella tuonne. Se on kohta tuossa yletettä jo lyömmä. Sieltä tulee seuraava. Tässähän päästään kohta nosturiauto pitää soittaa, että saadaan tuo pytty pois tätä vennistä. Missä se yksi on? Lähdetäänpä kahtelemaan. Tuolla menee tuo yksi, se on se porukka karkulainen. Se on sekin pois pelistä nyt. En tiedä paljonko noita lahnoja kaikkia olisi täällä. Mäkin näitä rantaheinikoita ihan nuolen täällä. Että paljonko täällä olisi kaiken kaikkia tätä kallaa ympäriinsä. Tuossakin mönkkii yksi. Toivottavasti näkyy sillä videollakin. On lahnaa. Tässä rupeaa hallari kastumaan, mutta eihän mulla hallari ole kuin paksut vaatteet mun päällä. En ole laskenut montako kertaa, on kyykistynyt tämän illan aikaa. Tuollakin molskii nyt, että viihän tämä kanootti tuonne päin ja katsotaan mikä siinä löytyy. Ei se ollut kyllä tämä se syyllinen, kuka täällä ääntä piti, mutta tuossa on pikkulahna. On tuolla isompikin lahna tuolla selän takana. Tämä on pikkuinen tämä. Sinne vaan. Mihinkä se luikkasee tuolla? Siellä on monta noita. Katsotaan. Ei saa yhdellä lyönnillä kyllä noita kaikkia. Tuolla, onkohan tuo hauki vai? Katsotaan mikä tuo. Se oli lahna ja toinen luikas tuosta vierestä. Lähdetään sekin hakemaan pois. Tämä on pikkuinen. Mutta sehän on se sanonta, että leipän on ne murusetkin. Tuolla on vuosisadan pieni lahna, katsotaan, saadaanko me se kyytti. Kyllä se parista piikistä tuli
Kato, mihin se yksi isompi lähti tästä. Nyt ruvetaan tekemään sillä lailla, että mä näitä isompia vaan kuvaan teille siihen, että mitkä saattaa jollakin lailla näkyä, että tuollakin pohjassa pötähtää. Että noita pienempiä lahnoja en kuvaa enää teille, kun näkyy niin heikosti. Pytty täyttyy täällä pikkuhiljaa. Minä tosiaan sitten näitä karkeampia kaloja, että mitkä vaan näkyy sitten paremmin teille. Eihän te tuollakin näkyy olevan yksi lahna. Käyn vaan kokkelemassa sekin ottamassa pois. Mutta mitäs täällä? Täällä on piikit ihan... Piikit mennyt vähän solomuun tässä hötääkässä. No kyllä se nyt ottaa. Mennee tuon venneen perään tuonne lahnan päälle. Katsotaan. Tuolla. Pitää vähän tältä sivusta päin yrittää kuvata, niin näkyy semmonen vaalea pikku puikko tuolla. Voi kauheeta. Voi kauheeta. Sekin on semmonen 1,5 kiloa. Jos olisi kirkas vesi ja tämmönen samanlainen keli vaan, niin se olisi tuo pitkä täynnä. Siihen menee semmonen 80 kiloa. 80 kiloa ainakin tuohon pyttyyn, että se olisi varmaan täynnä. Jotta... Tuolla kohdalla, kun katsotte, niin näkyy kalaa tuolla. Ja sehän on se perinteinen hyvä juttu, että jos te hyvän kalapaikan löydätte, etenkin näin avoveen aikka, niin sehän kannattaa paikka laittaa mieleen ja kannattaa esimerkiksi tuohon venneen reunaan, niin laittaa merkki, että missä paikassa se on, se hyvä paikka. Niin löydätte seuraavankin kerran sinne perille. Tuolla toinen lahnakin näkyy ottava jo kyytiä, että minnekä se lähti. Vähän tuolla tuo menee pintaa pitkin. Kato ottaa minkälainen tolikka painuu tuonne syvyyksiin, mutta kyllä me kolistellaan tuo tuolta pois. Katohan siellä lähtee karkku. Ja kulla on silmät kuin kotkalla. Tarkka näkö, että ei nämä piiloon pääse tälle. Mä oon tässä 50 lahnaa jo mätkinyt tällä syvällä. En oo kameraa laittanut päälle, kun ei erotu nämä kalat kunnolla. Siellä on 11 lissejä. Tässä oli montakin näitä. Pitää katsella, että missä ne ryömmii täällä oikein. Tuollahan tuo ryömmi. Harmi kun näin sotkunen vesi, että täällä on paljon kalloa kyllä nyt. Tämäkin on semmonen vajaa 1,5 kiloa. Tuohan näkyy nyt jollakin lailla. Siellä on isompi tuolla toisella puolella. Tuolla pinnalla se on semmonen 2 kilon kala tuolla. Tuo vaan äkkiä tuohon ja lähdetään hakemaan tuo isompikin tuolla puolella. Mihin sehän meni? Tuolla näkyy. Lähdetäänpä kahtomaan. Siellä on 1, 2 lahnaa. En tiedä onko se... Katsotaan mikä sinusta se jätti on. Tuossahan tulee yksi pikkuniitula. Mihin se meni? Venne alle luikastuu pikkuniitula. Tuolla on noita möykkyjä, noita isompia. Otetaanpa parempi asento. Täällä olisi 2, tuossa on 1 ja tuolla on toinen. Otetaan tuo isompi tuosta. Tämä on semmoinen vajia 2 kilon kala tämä. Toinenhan hyppäsi tuli jo pinnalla siinä vierestä. En tiedä huomasitteko. On iso. Tuolla on tuo toinenkin ottaa tuossa. Vetää sitä samaa putkeen sekin tuo. Ei, 1, 2, 3, 4. Nämä tulee hyökkää päälle, ei tämä ole totta.
Voi kaatua. Tuollakin on eessä isoja. Otetaan tuo pienempi ekana tuosta. Tuo iso jäi tuohon pällistelemään. Pitäis joku sihteeri palakata tänne kolokkaamaan näitä kaloja. Ei herranjumala. Se on tuo iso möykky tuolla. Tuolla makka. Katsotaan näkyykö se. On. Kato puikkari ottaa jo kätteen. Siellä mä... Ei muuta kuin... Kyyttiin vaan. Sekin on semmonen likelle. No ei ihan 2 kiloa, mutta ei kauaksi siitä kyllä. Ei muuta kuin... Pitääkö uudestaan vetästä? Nyt se on rentona. On tällä kallaa, voi kaata. Tämähän käy urheilusta tämä homma. Tämähän onkin urheilukalastusta tämä. Lähdetäänpä tuonne jatkamaan näitä hommia. Mihinkä jatkamaan, kun tuohon jo hyökkäsi yksi iso lahna kanssa. Sekin on semmonen 1,5 kilon letty. Tulukka nyt Herra Jumala auttamaan. Tämä vene uppoo kohta näiden kalojen kanssa. Pitääkö se isompi pytty ottaa vielä rannasta mukaan seuraavalla kerralla? Huhhuh. Tälläkin hetkellä 5 lahnaa ainakin näköisellä ja tuolla yksi. Pitää seuraavan kerran tuo salipyyhe ottaa mukaan, että saa hikkeä otolta. Tosiaan tätä kallaa on kyllä niin paljon nyt täällä. Minähän on pyörinyt tämän venneen kanssa ympäri niin kuin puolukkasankossa. Sielläkin on iso lahna. Tosiaan rinkkiä vaan. Se sama minnekä päin kahtoo, niin aina näkyy noita lahmia. Tämäkin on semmonen likelle 1,5 kiloa on tuokin. Tällä lailla. Nimen sen verran on mies, että lahnojen kauhu. Meidän ruveta nuo tuikut äsken himmenemmän, niin piti lisää virttää antaa. Tuolla on 2 lahnaa ainakin. Tuossa on toinen ja on kallaa. Sinne vaan. Pitää katsoa, tuolla 2 tai 3 aina näkyy noita. Aika pieniä kyllä. En tiedä näkyykö. Tuolla on pikku lahna ainakin. Tämmösiä pikku pohjukka ovat työntyneet. Otetaan nekin talteen tältä. Siellä on seuraava tuossa. Tuolla on pikkuinen lahna tuossa. Pitää varmaan vaihtaa lääniä meidän tästä. Rupes pienenemään tämä lahna. Lähdetään takas tuonne isojen lahnojen pariin. Tuolla olisi jonkunlainen kala taas. Nyt tuolla eessäkin näkyy jo seuraava isompi lahna vaihoin. Pikkusen seutua täällä. Että meni niin pieneksi tuolla yhdellä alueella tuo kala. Se voi olla, että kohta ruvetaan lopettelemaan nämä hommat, että pikkulahnaa tuikkii joka puolelta. Kimppuu jo menneen jalakojen välistä ja korvan takkakin. Tuolla rupeaa näkymään, pitää vähän tänne kauemmaksi mennä. Kollautetaan tuo tuosta. Himmeesti näkyy. Mutta sieltä se löytyy. Tosiaan pytyssä rupeaa olemaan semmonen 60 kiloa. 60 kiloa lahna. Sen verran Anna on tuota kallaa tullut tuohon. Hyvää lahnakeitto saatiin tehtyä tänään. Katsotaan, voimme vielä muutama tommosen isomman kollauttaa tuohon liemen jatkeeksi vielä, että taas olisi tuolla. Tuolla mennään mukana, että saadaan se kylki näkymään. Nyt se näkyy ihan jollakin lailla. Se on semmonen 1,5 kiloa. En tiedä, onko tuo kala vai mikä tuolla pohjassa. Kokkeilla. Oli. Se oli ihan auki. Ei kyllä erottanut, että mikä siellä on. Semmonen 1,5 kiloa. Silloin lahnaa mahataan varmaan. Tai jotakin kallaa. Tosiaan se virhe minä tein, kun nyt tänne tuulostamaan tuli. En ottanut juomavettä. Eikä mitään juominkia ole mukana. Olen puhunut kuin ruuneperiä.
jumppannut tuota kyykkyliikettä tässä eestakaista tää näin. Tässä on ruvennut kieli tahmaamaan suussa jo sen verran, että jano on tullut. Mä vaikka, että paljonko tässä nyt ei hajoteta noita rintsikoita. Kokkeilla varovainen pinnistys tuossa, paljonko tässä on kalla. Mä sanon, että varovasti pitää nostaa, ettei turpo iske leimaa tuonne pöksyihin. Siinä on semmonen 60 kiloa tällä iltaa. Tämmöstä sotkusenveen tuulastusta oli tällä kertaa. Kallaa on paljon liikenteessä, vaan kun ei näe. Pikkulahneja vilisee, jalakojen välistä ja korvan takkeja joka puolelta. Mutta nyt lyyvän peli poikki. Tämmöiset kalat tällä kertaa, ja tässä on tämä vulkasi, että vesi oli sotkusta ja kallaa on paljon, mutta niin kurkkua kuivaa niin paljon, että lopetetaan tähän. Ja nyt mä sanon kaikille, että kiitoksia kovasti katsomisesta. Palataan seuraavalla kerralla asialle. Näistä tulee iso lahnakeitto. Siellä on se peruna pohjalla ja lientäkin on vähän valunut. Se on valmis paketti tämä, että kaverille soita, niin se ottaa nuo haavat, että ruppaa niitä pihvejä vääntämään. Palataan seuraavalla kerralla tosiaan asialle.